Tehontuoton metsästys jatkuu. Eli tässä polvenojennusta testasin vasemman oikean jalan ja sitten vielä molemmat jalat yhdessä ja tuommoisia tuloksia. Lonkan loitonus tässä istuen oli kyllä vaikea tuottaa nopeasti tuota voimaa, että se näkyy tuossa tehontuotossa selkeästi. Takareidessä oli vähän helpompaa ja mukava kun saa tehdä maaten tuon liikkeen, niin se on itse asiassa itselle tosi mieluisa juttu. Siitä tuommoisia tuloksia. Tämä pohjalaite oli mielenkiintoinen. Siinä ehkä vähän innostuin sitten vielä lonkkaa ojentamaan, että ei ihan puhtaasti ei tullut tuolla nilkasta tuo liike. Tuolta näyttää se laitteen tuo taulu, mikä sitten antaa ne kaikki tulokset. Lonkan lähennyksestä siinä oli helpompi tuottaa voimaa. Ja prässi oli oikeastaan kaikista mukavin sen kyykkäyslaitteen lisäksi. Siinä pystyy antaa ihan kaikkeensa tuohon ja se näkyy kyllä tuloksissa.